Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tänään keskitytään pääosin treidaukseen. Puhutaan vähän treidauksen psykologiasta, kassanhallinnasta ja siitä, että miten sä konkreettisesti menet treidin sisään ja ulos. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran taas keskustellaan. Tällä kertaa ei niin paljon markkinoista, vaan siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Mulla on tosiaan lomaviikko tällä hetkellä ja todennäköisesti köllöttelen Kroatiassa just nyt, joten sen takia tämä jakso tehdäänkin jo etukäteen ja me ei nyt anneta tämmöistä ajan tasasta markkinakatsausta, mutta mä voisin tavallaan ehkä tämmöisen niin kuin arvauksen viikon etukäteen heittää, että todennäköisesti markkinoilla on nähty suuria liikkeitä. Viime viikolla oli se kuukauden 3. perjantai, eli se optioiden erääntymispäivä. Todennäköisesti markkina on noussut siihen mennessä, mutta onko se nyt sitten tähän keskiviikkopäivään mennessä tullut jo sitten alas, vai onko jatkanut ylös? Sitähän nyt ei tiedä kukaan, mutta todennäköisesti ollaan korkeammalla kuin viikko sitten. Toi on aika hyvä arvaus, mutta ehkä pelkästään vaan arvaus, ei edes valistunut arvaus. Mä itse tykkään tehdä tämmöisiä riskihallittuja, hyvän riskituottosuhteen omaavia arvauksia, joten tässä vaiheessa, kun mulla ei ole mitään selkeää näkemystä markkinasta, nyt kun kuvaillaan yli viikkoa ennen kuin tämä jakso tulee ilmestymään, niin mä en viitti tehdä semmoista. Tässä jaksossa olikin tarkoitus puhua nimenomaan tästä psykologiasta, sekä riskien ja kassanhallinnasta, ja sen jälkeen katsotaan myöhemmin noita ihan varsinaisia trade-paikkoja ja kuinka se trade oikeasti otetaan sitten tuolla Nordentin palvelussa. Mutta aloitetaan tästä niin kuin tärkeimmästä asiasta, joka on jopa tärkeämpi kuin se tradeausstrategia ja se, että mistä me löydetään niitä entry-paikkoja meidän tradeihin. Eli tämä on oikeastaan se kokonaisuus, joka ratkaisee sen, että tuleeko susta pitkällä aikavälillä menestyvä treidaaja, eli miten sitä treidaamisen psykologiaa hallinnoi sekä miten hyvin se riski ja kassa on hallinnassa. Usein tämä on ehkä semmoinen niin kuin vähän ylikatsottu aihe, johon ei ehkä niin pureuduta ainakaan silloin, kun aloitetaan treidaaminen, kiinnostutaan treidaamisesta, ollaan ennemminkin siellä kurssigraafeilla ja etsitään niitä tietyn strategian tyyppisiä entry-paikkoja, oli ne sitten jotain kuvioita tai tukitasoja tai muuta, ja sitten kun aletaan vaan tekemään ilman, että on sitä kokemusta ja näkemystä tästä psykologisesta puolesta ja siitä tiukasta riskien ja kassanhallinnasta, se lopputulos on loppupeleissä se, että vaikka alkuun saattaakin ehkä onnistua niissä tradeissään, niin pidemmän päälle ja etenkin siinä vaiheessa ehkä kun ne alkaa ne summat kasvamaan siinä omassa treidaamisessa, niin tämä psykologia alkaa näyttelemään yhä suurempaa osaa ja helposti sitten niin kuin putoaa näihin erilaisiin psykologisiin sudenkuoppiin, kuten ylitreidaamiseen, kostotreidaamiseen, panosten kasvattamiseen huonojen treidin jälkeen tai jotain tämmöistä, jotka sitten käytännössä joko lopettaa sen treidausuran kokonaan tai ainakin aiheuttaa niin kuin isoja haasteita siinä vaiheessa, kun nämä tulee vastaan, jos näitä ei etukäteen niin kuin siihen omaan treidausprosessiin kehitä. Yleensä tekninen analyysi mielletään ehkä vähän semmoisena hokkuspokkustieteena tai semmoisena, että se antaa tiettyjä jotain tasoja, mistä sun pitäisi ostaa tai myydä, mutta ainakin omalla kohdalla tekninen analyysi on helpottanut hahmottamaan sitä, että milloin sä lähdet johonkin niin kuin tradeen kiinni ensinnäkin, ja se, että milloin sä lähdet siitä ulos. Eli nimenomaan just tämä kassan ja riskien hallinta. Et silloin, kun sä lähdet ehkä pelkästään fundaperusteisesti johonkin tavallaan tradeen mukaan, sä katsot, että okei, tämä näyttää hyvältä, kiinnostavalta firmalta, sillä menee ihan hyvin, mutta mitä jos se onkin laskutrendissä firma ollut jo vaikka viimeisen vuoden ajan? Se todennäköisesti kielii siitä, että siellä on jotain pielessä, mikä ei nyt sitten näyttäydy välttämättä sulle, kun sä yrität tutkia sitä firmaa, niin tämä tekninen analyysi tavallaan antaa sulle ehkä paremman paikan siihen entryyn, siihen tradeen, mihin sä haluat mennä sisään. Ja siinä tapauksessa, että jos sä meet siihen tradeen sisään ja senkin jälkeen, jos sä oot väärässä, niin sen jälkeen tämä tekninen analyysi antaa sulle jonkun tietyn tavallaan stop-loss-tason siinä. Yleensä nämä stop-lossit on vähän semmoisia, että jengi laittaa niitä vähän niin kuin mielivaltaisesti ehkä, että laitetaan nyt tuohon 10 tai 20 pinnan päähän, kun taas se tekninen analyysi ehkä antaa semmoisia loogisia paikkoja, mihin sä voit laittaa sen stopiin. Ja tätä mä oon itse ainakin omassa niin kuin, sijoittamisessa käyttänyt.
Joo, toi on totta, että jos vertaa niin kuin teknistä analyysiä ja fundamenttianalyysiä, niin käytännössä, jos olet löytänyt omasta mielestäsi hyvän firman, jonka liiketoiminnasta sä tykkäät, liiketoiminta on voitollista, ja se firma alkaa näyttäytymään sitä paremmalta sijoitukselta fundamenttianalyysin näkökulmasta, mitä vahvemmassa laskutrendissä se on. Koska hintahan silloin laskee, jolloin saat samaa yhtiötä edullisempaa hintaa, mutta tuossa on nimenomaan se ongelma, että usein niillä firmoilla, kun ne on laskutrendissä, niin ne on yleensä syystäkin laskutrendissä. Jos pois luetaan tämmöiset vahvat karhumarkkinat, missä nyt ollaan, mutta usein ne firmat, jotka etenkin aliperformoi indeksejä, eli laskee samaan aikaan, kun markkinat muuten nousee, niin ehkä siellä pinnan alla on sitten kuitenkin joitain syitä, minkä takia ne on laskussa, ja sen takia niin kuin pelkällä niin kuin fundamenttianalyysillä ja arvostuksia sitä kautta haarukoimalla saatetaan osua heikompaan aikaan, kun ei hyödynnetä sitä teknistä analyysiä. Niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, niin yhdessä nämä toimii ehkä kaikista parhaiten. Ja kuten ihan hyvin sanoit tuossa, niin tekninen analyysi on loppupeleissä myös niin kuin riskien hallinnan työkalu, joka auttaa sitten tässä niin kuin kokonaisuutena tässä niin kuin sekä psykologisella puolella että sitten tässä riskien ja kassanhallinnassa. Ja just se, että sulla on jo tradeen mentäessä käytännössä määritettynä se, että mikä sun entry on, mikä sun targetti on ja mikä sun stop lossi on, niin auttaa myös siinä psykologisessa puolessa, jolloin sulla on etukäteen tiedossa, että mikä se sun riski on jo siihen tradeen mentäessä, että sä et voi hävitä enempää kuin sen tietyn summan, minkä sä oot jo etukäteen ikään kuin määrittänyt. Ja tässä kohtaa tulee niin kuin tärkeäksi myös se, että sen hyväksyy, että tämä trade ei välttämättä onnistu, jolloin sä oot myös valmis menettämään sen summan rahaa, mikä siihen tradeen riskeerataan. Eli tämä poistaa sitten niin kuin näitä mentaalisen puolen niin kuin ongelmia tai sitä niin kuin isompaa harmitusta, joka voi taas sitten johtaa tämän niin kuin tappiollisen traden jälkeen heikompiin tradeihin, jos se aiheuttaa hirveän suurta harmitusta se hävitty summa, joka niin kuin tähän yksittäiseen tradeen on mennyt. Eli käytännössä meidänkin tradeiden pitää pyrkiä opettelemaan, ajattelemaan niin kuin kasino. Eli ei missään nimessä niin kuin uhkapelaaja. Uhkapelaajat on niitä, jotka pelaa siellä kasinolla. Käytännössä pelejä, jotka on odotusarvoisesti heitä vastaan. Vaan meidän pitää olla ikään kuin se kasino, joka on kehittänyt sen jonkun oman edgen, eli sen niin kuin oman kilpailuedun siellä markkinalla. Ja jos otetaan esimerkki niin kuin kasinon näkökulmasta, niin vaikka rulettipeli, jossa niin kuin näennäisesti on mahdollisuudet 50-50, että tuleeko se punainen vai musta, mutta se kasino on kehittänyt sen yhden niin kuin kilpailuedun itselleensä, ja se on se vihreä väri siellä. Eli se periaatteessa luo niin kuin matemaattisesti tarkasteltuna tuon 2,7% edun sinne kasinolle, joka tarkoittaa sitä, että jokaista miljoonaa euroa kohden, mitä siellä pelataan, niin kasino voi odottaa, että se tuottaa 27 000 euroa kasinolle voittoon. Ja tämä ei tietenkään tapahdu niin kuin jokaisen miljoonan kohdalla, mutta pitkässä juoksussa se tasoittuu keskimäärin siihen niin kuin edun määräksi. Ja tässä kasinoesimerkissä on tietysti helposti todennettavissa, että mikä se on se kasinon etu, mutta treidaamisessa se etu on ehkä vaikeammin todennettavissa ja todistettavissa, etenkään niin kuin pitkässä juoksussa, ja sen takia tässä tarvitsee niin kuin tehdä paljon töitä ja oppia ja kehittyä myös niin kuin markkinan mukana, koska nuo markkinaolosuhteetkin aina vaihtelee tuolla, ja siten se voi vaatia sitä, että sitä omaa strategiaakin pystyy sitten viilaamaan ja kehittämään sen mukaan, että miten nuo markkinaolosuhteet vaihtuu. Mutta lähtökohtaisesti treidaaminen on niin kuin matematiikkaa, hyvin yksinkertaista matematiikkaa siinä mielessä, että on prosentti plus- ja miinuslaskuja suurin piirtein. Eli me otetaan tradeja silloin, kun odotusarvot on meidän puolella ja niin kuin meillä on järkevä tuottoriskisuhde noissa tradeissä ja niin kuin pitkässä juoksussa tämä tähtää siihen, että kun hyvin systemaattisesti, rauhallisesti, järjestelmällisesti toimitaan, niin me päästään niin kuin hyviin lopputuloksiin pitkässä juoksussa. Eli jos vielä palataan siihen rulettiesimerkkiin, niin periaatteessa jokainen pyöräytys siellä ruletissa, niin sillä on näennäisen sattumanvarainen se lopputulos, eli se voi olla joko musta, punainen tai sitten vähän harvemmin se vihreä väli siellä kasinopöydässä. Eli voidaan sanoa, että tällä niin kuin lyhyellä aikavälillä tai mikrotasolla
lopputuloksen ennustettavuus on todella heikko, mutta sitten taas jos mennään niin kuin pidemmälle aikavälille, eli makrotasolle, niin silloin se on huomattavasti parempi se ennustettavuus siinä niin kuin kasinon lopputuloksessa, eli se on lähes varmuudella se kasinon voitollinen, mitä enemmän niitä kierroksia siellä kasinolla pelataan. Ja tätä me tosiaankin tavoitellaan treidaajana. Ja koska tappiot kuuluu treidaamiseen, niin sun pitää treidaajana oppia ottamaan niitä tappioita, koska niitä tulee väkisin. Ja se nimenomaan, että kun niitä tappioita tulee, niin sä otat niitä minimaalisen vähän. Totta kai niitä tulee ja sä joudut tavallaan oppimaan vaan sen, että välillä sä otat turpaa, vaikka sä luulet olevas oikeassa ja markkina tuntuu toimiva irrationaalisesti, mutta niin se vaan menee, joten se tappioiden ottaminen on osa tätä koko prosessia. Just näin. Eli vaikka meillä onkin tavoitteena voittaa, niin meidän pitää tulla tosi hyviksi myös häviämään, koska se on osa tätä prosessia ja usein nämä tappiot, nämä niin kuin psykologisesti ajateltunakin tuntuu ihmisistä aina pahemmalta kuin ne voitot, joten se, että me ollaan treidaajia, me otetaan lähes yhtä paljon tappiollisia treidejä kuin voitollisia treidejä, ja meiltä löytyy se pieni erkki sieltä markkinoilta, eli se oma kilpailuetu, niin jotta me saadaan säilytetty se oma kilpailuetu, niin meidän pitää tosiaankin näiden tappioiden kohdalla osata kohdata ne oikein, jotta me pystytään tekemään niitä hyviä ja rationaalisia päätöksiä myös sen seuraavan treidin kohdalla, jotta se meidän kilpailuetu säilyy siellä markkinoilla. Ja treidaajalla onkin hyvä lähteä liikenteeseen siitä, että kuinka paljon me voidaan hävitä, ei siitä, että kuinka paljon me voidaan voittaa. Eli se riski on käytännössä treidaajalle se numero 1, ja se on niin kuin se lähtökohta, että miten jokaiseen treidiin lähtee, että kuinka paljon mä voin hävitä tässä, ja sen jälkeen mietitään, että kuinka paljon mä voin voittaa, ja niin kuin sen riskin näkökulmasta lähdetään rakentamaan sitä treidiä ylipäätänsäkin. Ja tässäkin oikeastaan niin kuin treidituotoissa pätee aika hyvin toi Pareton periaate, eli pieni osa niistä treideistä tuottaa suurimman osan niistä sun tuotoista. Eli jos heitetään vähän tuommoisia ballpark-numeroita, niin 10-20% treideistä voi tuottaa sen 80-90% tuotoista, ja siten ehkä niin kuin tärkeimmäksi työksi treidaajana muodostuukin se, että kuinka me minimoidaan ne riskit niissä 80-90% treideistä, kun me ei tehdä sitä voittoa. Joo, kyllä mä ainakin omalla kohdalla voin hyvin allekirjoittaa tänne, että mulla on tässä nyt niin kuin koronan jälkeisenä aikana tullut otettua noin 30 viputuoteveiviä, tullut harjoiteltua vähän tätä treidausta nimenomaan indekseihin. Niin kuin viime jaksossakin fiilisteltiin vähän sitä yhtä tenpackeria, mikä mun salkku oli tullut siitä yhdestä viputuoteveivauksesta, niin se koostaa ison osan totta kai nyt siitä, mitä ne viputuoteveivit on tuottaneet. Että siellä on noin 50-50 voitollisia ja tappiollisia, eli siellä on puolet tuottanut turskaa, mennyt sinne knokkiin nollille, mutta sitten siellä on paljon siinä välissä myös sitä semmoista silppua, että on tuotettu vain 10, 20, 30 pinnaa ehkä, mutta sitten siellä on muutama tommoinen satumainen osuma, mitkä sitten nostaa taas sitä treidauksen tuottotasoa huomattavasti. Toi onkin hyvä aasinsilta tähän riskituottosuhteeseen, joka siis mittaa sitä, että kuinka paljon me voidaan tehdä voittoa jokaista euroa vastaan, joka me riskeerataan. Eli jos katsotaan tuosta taulukosta ensimmäistä riviä ja meillä on tuommoinen 1:1 riskituottosuhde, niin sehän kertoo sitä, että me riskeerataan 1 euro tehdäksemme 1 euro, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että vähintään joka toisen treidin pitää olla voitollinen, jotta me saavutetaan vähintäänkin tuo nollatulos. Ja tämä taulukkohan ei laske mukaan noita kaupankäyntikuluja, jotta tämä on vähän helpompi tulkita, mutta ne pitää ottaa huomioon tietysti sitten niin kuin tarkastelussa vielä, eikä vaaditaan pikkasen parempi tuottoprosentti, kuin tässä on esitetty. Mutta lähtökohtaisesti treidaajan kannattaakin lähteä hakemaan riskituottosuhdetta, mikä on korkeampi kuin tämä 1:1. Eli käytännössä haetaan suurempaa tuottoa kuin mikä meillä on mahdollisuus hävitä siinä treidissä. Tällöin, jos me haetaan vaikka tuommoisia 1:3 tuottoriskisuhteen treidejä, niin me ei tarvitse olla niinkään usein oikeassa, että silloinhan meille riittää siihen nollatulokseen jo se, että me ollaan 1/4 oikeassa, jolloin me saavutetaan se nollatulos. Eli sitten jos me ollaan sitä enemmän oikeassa, eli voittoprosentti on tuota korkeampi, niin silloin me ollaan jo voitollisia treidaajia. Lähtökohtaisesti, jos mä antaisin neuvon tämmöiselle aloittelevalle treidajalle, niin mä luulen, että se riskituottosuhde 1:2 voisi olla semmoinen niin kuin järkevä aloituskohta, eli riskeerataan 1 euro, jotta voidaan voittaa 2 euroa.
tällöin se, että meidän ei tarvitse olla edes joka toinen kerta oikeassa ja silti me ollaan hyvinkin voitollisia tradeaajia, niin mahdollistaa sen, että meidän voittoprosentin ei kuitenkaan tarvitse olla niin hirveän korkea. Ja voittoprosentin ja riskituottosuhteen vaikutusta tradeen havainnollistaa tämä taulukko tässä. Eli tässä me nähdään tuo tradeaaja A, joka riskeeraa 2 euroa voittaakseen 1 euron. Ja tämmöinen näin heikko riskituottosuhde johtaa siihen, että vaikka voittoprosentti on 65% tradeista on voitollisia, ja silti tämä tradeaaja tekee tappiota, koska silloin kun hävittää, niin ne häviöt on suurempia kuin ne voittavat tradeit. Ja tuo tradeaaja C on ehkä tuommoinen unelmatapaus, jossa tradeja vuodessa otetaan 150, eli saman verran tai vähemmän kuin näissä muissa tapauksissa. Ja kun riskituottosuhde on 2,5 ja voittoprosentti, tuommoinen 45% tradeista, niin päästään ihan hurjaan lopputulokseen. Ja tuossa näkyy tuo odotusarvo per trade, joka on niin kuin äärimmäisen korkea verrattuna näihin muihin vaihtoehtoihin. Eli toi on käytännössä semmoinen, niin kuin, mitä kohti tradeaaja voisi pyrkiä, että ei tarvitse olla edes joka toinen kauppa voitollinen, mutta jos se riskituottosuhde noissa tradeissa on noinkin korkea kuin tässä esimerkissä, niin se on ehkä niin kuin se kaava, kuinka tässä voi onnistua mahdollisimman tehokkaasti. Mun mielestä ihan nostonarvoinen myös tämä tradeaaja D, eli vaikka se tekee eniten tappiollisia tradeja näistä 4, niin sillä kun on toi kovin riskituottosuhde, niin silti se pääsee toisiksi kovimpaan tulokseen. Eli siinä mielessä tavallaan lohdullista, että vaikka sä et oliskaan suurimpaa osaa ajasta oikeassa tradeen suhteen, niin jos sulla on se riskituottosuhde kohdillaan, niin sä voit silti olla voitollinen tradeaaja. Nyt kun ollaan vähän ihmetelty näitä perusteita, niin voidaan katsoa, että miten tämä käytännössä tämä tradeen meneminen ja riskituottosuhteen määrittäminen oikeastaan menee. Meillähän on aikaisemmissa jaksoissa nyt ollut niitä erilaisia indikaattoreita ja muita niin trade-tunnistuspaikkoja käyty läpi. Ei käydä niitä nyt tässä sen tarkemmin läpi, mutta otetaan tässä esimerkkinä nyt tämä mun 10-bagger trade. Eli kun mä oon tunnistanut tässä potentiaalisen shorttipaikan, eli kun tässä on tämä punainen laskeva 200 liukuva keskiarvo, se oletetaan toimivan vastustasona. Samaan aikaan tämä vihreä viiva, joka on piirretty huippujen kautta kulkemaan, niin osuu aika lailla tuohon 200 liukuvan keskiarvon tietämille, jolloin mä ajattelin, että okei, tässä on nyt 2 tavallaan indikaatiota sille, että tässä mahdollisesti on vastusta, joten päätin ottaa shorttia siinä vaiheessa, kun hinta pääsee tuohon kyseiseen pisteeseen. Mulla tuli otettu se shortti tuossa noin 4300 paikkeilla tämän punaisen kynttilän kohdalla, ja stop-loss-tason, jonka mä asetin itselleni ja sille tuotteellekin oikeastaan, kun sitä valitsin, oli tuolla noin 4350 paikkeilla. Eli jos se hinta jatkaakin tästä vielä ylöspäin, niin mä oon ollut väärässä tämän treidin suhteen, joten mun täytyy vaan antaa sen olla, ottaa turpaan ja jatkaa ja etsiä seuraavaa treidiä. Mulla on näissä treideissä ollut aina vähän se idea, että pidetään ne tappiot siinä mielessä minimissä, että pistetään vaan todella pieniä betsejä kehiin, laitetaan siihen tosi äreä vipu, eli se stop-loss-taso on myös todella lähellä, jolloin jos se treidi lähteekin oikeaan suuntaan, niin silloin se tuotto on todella kova, jolloin se tuottoriskisuhdekin on paljon suotuisampi, eli mun ei tarvitse olla niin montaa kertaa oikeassa, jotta mä pääsisin voitolle tässä tekemisessä. Jos katsotaan tätä TradingViewn puolelta tosiaankin, täältä löytyy myös tämmöinen tuottoriskisuhde työkalu, eli löytyy täältä, että kun meillä on shortti kyseessä, niin voidaan määrittää tämä tänne 4300 tasoon, mistä sä otit sitä shorttia, ja sen jälkeen käytännössä vedetään tämä stoppitaso siihen 4350, minkä sä olit asettanut, ja käytännössä tämä sen jälkeen laskee meille tätä potentiaalista tuottoriskisuhdetta, joka näkyy tuossa laatikossa keskellä, että kun me vedetään tätä tänne pidemmälle, niin me nähdään, että kuinka suureksi tässä kasvaakaan, ja jota voidaan sitä kautta niin kuin auttaa tässä niin kuin tradein rakentamisessa ja määrittelyssä, että minne asti meidän pitäisi hakea sitä tradea, jotta me vaikka saavutetaan joku tietty tuottoriskisuhde siinä tradeissä. Ja totta kai se riippuu paljon siitä, että minkä tuotteen sä otat, että millainen vipu siinä on, mutta jos suurpiirteisesti katsoo, niin ehkä semmoinen looginen shortin sulkupaikka olisi sitten tuossa 20 emalla, jolloin sitten toi riskituottosuhde olisi toi noin 2,7 pyöreästi, ja tai sitten jos haluaisi vähän korkeampaa tuottoa havitella, niin se olisi tuolla 50 liukuvalla, jolloin sitten taas se olisi jo yli 5,5 tämä riskituottosuhde, jolloin se oli aika kova, eli silloin sun ei todellakaan tarvitse joka kerta olla oikeassa, jotta sä voisit tehdä voitollisia tradeja.
Otetaan seuraavaksi esimerkki siitä, että siinä vaiheessa, kun me ollaan määritetty meidän trade täällä graafeilla, me ollaan määritetty, minne me halutaan siihen stop-lossi, missä meidän targetti on, niin sen jälkeen meidän pitää vielä miettiä, että mikä on se oikea tuote, millä me voidaan tehdä tämä trade. Eli otetaan nyt toinen esimerkki, jotta päästään ikään kuin näihin nykyhintoihin kiinni. Niin kuvitteellisesti ajatellaan, että me haluttaisiin ottaa näitä nykytasoilta shorttitrade, ja me asetetaan meidän stop-lossi tuohon 3800 pisteeseen, ja sitten haetaan vaikka 2:1 tradeen. Mutta tässä korostuu nimenomaan toi niin kuin tuote ja se stop-lossi, että kuinka me löydetään se oikea tuote sieltä. Mutta tärkeintä tosiaankin on se, että jos me halutaan 3800 stop-lossi, meidän pitää mennä etsimään tuolta palvelusta käytännössä sillä perusteella meille oikeita tuotetta. Eli nyt jos puhutaan näistä Unlimited Turbo-viputuotteista, mitä minä ja Tuomas käytännössä pelkästään käytetään, ne toimii siten, että sinne on määritetty näihin eri tuotteisiin valmiiksi nämä knockout-tasot, ja sen perusteella niitä voi lähteä järjestämään oikeastaan tuolta palvelusta. Ja vielä ennen kuin lähdetään täältä palvelusta selaamaan näitä viputuotteita, niin voi mennä katsoa Traders Club-jakson 10 tai mun Trade kuin ammattilainen e-kirja, jonka voi ladata ilmaiseksi. Näissä kerrotaan, että kuinka nämä erilaiset viputuotteet vielä käytännössä toimii. Mutta käytännössä näissä Unlimited Turboissa on se helppous, että ne toimii siten, että jos katsotaan vaikka SP500-indeksiä, niin käytännössä 1 sentti näissä suomalaisissa viputuotteissa vastaa aina 1 pisteen liikettä tuolla indekseissä, niitä on aika helppo lukea. Ja jotta me voidaan saada nämä kaikki tuotteet näkyviin, niin mennään tänne pörssit ja markkinat-listaukseen, varatit, turbot ja minifutuurit. Ja koska nyt ollaan etsimässä shortti, Unlimited Turboa, niin valitaan semmoinen täältä listauksesta. Ja sen jälkeen valitaan tämä kohdeetus, eli täältä voi valita erilaisia osakkeita, indeksejä ja muuta, mutta koska SP500 oli tässä meillä tarkastelussa, niin valitaan SP500. Ja itse yleensä toimin sillä tavalla, että järjestän nämä tähän stop-lossin perusteella järjestykseen, jotta me nähdään, että mitkä on käytännössä ne potentiaaliset tuotteet. Ja nyt kun me haluttiin se stop-loss-taso käytännössä 3800, niin tästä löytyy niin kuin tuote, joka on lähimpänä sitä. Okei, se on Ruotsissa listattu viputuote, mikä tarkoittaa sitä, että meillä menee valuutanvaihtokulut, jos me halutaan ostaa tämä, joten ehkä meitä kiinnostaa enemmän nämä suomalaiset tuotteet tässä. Eli täältä löytyy esimerkiksi tämä Nordnet Marketsin tuote, joka on hieman tuossa 3800 alapuolella stop-loss-taso siinä. Tämä stop-loss-taso siis tarkoittaa tosiaankin sitä näissä Unlimited Turboissa, että siinä kohtaa se tuote menee niin sanotun knockoutiin, mikä tarkoittaa sitä, että kaiken siihen tuotteeseen sijoitetun pääoman menettää. Eli se on niin kuin hyvä huomioida tässä kohtaa, mutta kuten tuossa käytiin äsken riskituottotaulukossa läpi, niin siinäkin periaatteessa oltiin valmiita häviämään se koko summa, kuten tässäkin. Eli nyt kun lähdetään ostamaan tätä, niin meidän pitäisi sitten vähintään tehdä yhtä paljon kuin mikä tämän tuotteen hinta on, jotta me saavutetaan se 1:1 riskituottosuhde, ja jos haetaan sitä korkeampaa riskituottosuhdetta, niin esimerkiksi 2 kertaa se. Meillä Jukankaan ehkä on ollut vähän ärhäkämpiä vipuja aina näissä veiveissä, ja siitä syystä me otetaan se aika läheltä aina se stop-loss-taso, jotta se tuotto olisi myös kovempi, jos se trade lähtee oikeaan suuntaan. Totta kai sitten, jos haluaa pelaa safeimmin tämän, niin totta kai hän sieltä voi etsiä jonkun kauemmankin tason, että jos nyt vaikka tuosta alareunasta ottaisi tuon 3844, eli se on noin 50 pistettä korkeammalla, jolloin se hintakin on totta kai 50 pistettä tai 50 senttiä enemmän, mikä tarkoittaa totta kai sitä, että sen hinnan pitää sitten myös siellä indeksissä valahtaa kauemmas, koska se vipu ei ole enää niin ärhäkkä kuin sitten tässä tuotteessa, joka on lähempänä sitä stop-loss-tasoa. Jos katsotaan samaa vielä visuaalisesti, niin käytännössä tässä on esitettynä se mun trade, mitä mä hakisin nyt tuolla stop-lossilla 3800, ja haetaan siihen kakkosen riskituottosuhdetta, eli haetaan 2 kertaa suurempi kuin tuo meidän stop-lossi, mutta sitten jos suurentaa stop-lossia, eli valitaan se toinen tuote, mistä äsken puhuit, ja se taisi olla 3844 se stop-loss, niin me nähdään, että kuinka tämä meidän riskituottosuhde heikkenee tässä, kun me otetaan se kauempaa se stop-lossi, joten jos me haetaan nyt sitä edelleenkin samaa kakkosen riskituottosuhdetta, niin meidän pitäisi silloin venyttää myös sitä meidän tuottotavoitetta, ja silloin meidän markkinan pitää tulla tänne suurin piirtein edellisiin pohjiin, jotta tämä meidän tuottotavoite täyttyy tässä. Otetaan muutama harjoitus tähän loppuun vielä, eli
jos mennään tuonne graafeille ja katsotaan sieltä erilaisia tilanteita, tämä on nyt niin kuin elävää elämää, kropataan tämä vielä sillä, että kukaan ei tiedä, että mikä aikaväli on kyseessä. Katsotaan ihan suoraan vaan, että miten tuo hinta käyttäytyy tuolla graafeilla ja miten se nimenomaan käyttäytyy näiden liukuvien keskiarvojen kanssa, mitä me yleensä Jukan kanssa Traders Clubissa seurataan. Eli nyt ollaan tilanteessa, jossa tämä punainen kynttilä on just piirtynyt tähän laskevan 200 liukuvan alapuolelle, niin ottaisitko tällä hetkellä longia vai shorttia, missä olisi targetti ja stop loss taso? Mä annetaan sulle aikaa miettiä, pistä pause hetkeksi siihen videoon, mieti ja kun painat playtä, niin me kerrotaan sulle vastaus. Eli tässä tilanteessa tulisi ottaa shortti, koska ollaan tuolla laskevan 200 liukuvan alapuolella. Siinä on punaisen kynttilän yläpuolelle tullut tämä häntä, mikä kertoo myyntipaineesta. Oletus on se, että hinta jatkaa tästä vielä alaspäin. Millainen stop-loss-taso ja targetti tähän asetettaisiin? Eli nyt kun hinta on tuolla 3965, niin laittaisin ehkä tonne just vajaaseen 4 tonniin 3990 tasolle suurin piirtein ton stop-lossin. Eli meillä toi stoppi olisi tällä hetkellä noin 25 pisteen päässä, ja jos me nyt haettaisiin semmoista niin kuin 2:1 tradea, niin silloinhan pitäisi toi targetti laittaa tonne noin 50 pisteen päähän. Ja nyt jos leikittäisiin, että lähdettäisiin tästä näin elämään tätä oikeaa elämää eteenpäin, niin toi hintahan tosiaan alkuun yrittääkin kivuta vähän ylöspäin, kunnes sitten se lähteekin valumaan alaspäin, ja ratsastettaisiin tällä treidillä, nyt se alkaa oleekin, se on itse asiassa käynytkin siellä jo. Eli nyt sitten hinta olisi käynyt tuossa meidän targetissa, mikä tarkoittaisi sitä, että oltaisiin pistetty tuote myyntiin ja oltaisiin saatu hyvä voitollinen treidi, vaikka se treidi ei alun perin lähtenytkään oikeaan suuntaan, koska annettiin kumminkin vähän pelivaraa tuossa noin, niin hinta sai nousta vielä hetkellisesti, mutta sitten kun annettiin treidin juosta vielä eteenpäin, niin saatiin voitollinen treidi kassaan. Jos mennään vähän ajassa eteenpäin, nähdään, että trendi on kääntynyt siinä mielessä, että liukuvat keskiarvot on nimenomaan nousutrendin omaisesti, eli tämä nopein ylempänä, sitten tämä toisiksi nopein tuossa keskellä ja sitten 200, niin tämä hitain liukuva on sitten täällä alapuolella. Niin mitä treidiä tässä pitäisi ottaa, longia vai shorttia, missä stopit ja targetit? Saat pistää pausea nyt, niin me kerrotaan ihan kohta vastaus. Ja tässä se vastaus tulee. Eli tällä kertaa ollaan selkeästi nousutrendissä, joten todennäköisempää on, että tämä trendi jatkuu ja nätisti nämä liukuvat keskiarvot on mennyt just tähän asentoon, mistä noissa viime jaksoissa ollaan puhuttu. Eli silloin kun tässä 20-50 välillä on tämä selkeä väli ja nämä liukuvat keskiarvot on oikeassa järjestyksessä, niin nämä on yleensä niitä hetkiä, kun se markkina on siinä vahvimmassa trendissä. Eli tässä kohtaa halutaan ottaa longitreidiä ja jos laitetaan tämä työkalu tänne taas hommiin, niin stop loss taso järkevä voisi olla esimerkiksi tuossa 25 pisteessä. Ja jos tälläkin kertaa halutaan toi sama tuottoriskisuhde saavuttaa, niin tämän treidin pitäisi mennä sitten tuonne 4130 asti suurin piirtein, jotta päästäisiin tuohon haluttuun tuottoriskisuhteeseen. Ja mitä tässä treidissä olisi käynyt, niin markkina jatkaa trendin mukaiseen suuntaan tuossa ja menee tuonne meidän targettiin asti. Okei, ja sitten vielä kolmas harjoitus. Eli nyt meillä on 2 voitollista tradea otettu kassaan. Ollaan onnellisia siitä, että ollaan voittavia tradeja ainakin tähän mennessä. Ja nyt sitten kolmas trade. Eli edelleen ollaan tässä samassa nousutrendissä. Hinta on jatkanut liukuvien keskiarvojen päällä. Tullaan tähän 20 liukuvalle keskiarvolle. Niin taas jälleen kerran. Odotetaanko longia, shorttia, missä stoppi, targetti? Painakaa pausea nyt. Eli nyt kun hinta on 4178, laitetaan longitrade tällä kertaa tähän, koska edelleen odotetaan, että ollaan liukuvien keskiarvojen päällä, jolloin hinnan periaatteessa pitäisi ainakin nousta. Laitetaan stoppi vaikka tuohon johonkin 4150, jolloin oltaisiin jo valahdettu selkeästi tämän 20 liukuvan alapuolelle, jolloin sitten oltaisiin oltu väärässä siinä treidissä, ja laitetaan sitten targettia taas tuplat tonne yläpuolelle. Ja miten tässä olisi nyt sitten käynyt? Rullataan vähän eteenpäin ajassa. Okei, hinta vähän poukkoilee ja lähteekin alaspäin. Ja loppujen lopuksi se jopa osuu tuonne meidän stoppiin. Eli hinta onkin kääntynyt nyt laskutrendiin ja ollaan oltu tavallaan väärässä tämän meidän treidin suhteen, mutta stoppi on ollut tiukka ja ollaan hävitty 1 yksikön verran, mutta koska meillä on nyt taskussa jo 2 voitollista treidiä, joista on kertynyt yhteensä 4 yksikköä, niin me ollaan silti edelleen 3 yksikköä voitolla näistä 3 treidistä. Ja tässä nimenomaan näkee tuon tuottoriskisuhteen merkityksen, eli nyt me ollaan treidattu sillä 2 tuottoriskisuhteella, niin vaikka me hävittiin nyt 1/3 treidistä, niin jos meillä olisi ollut se 1:1 riskituottosuhde, niin meillä olisi vain 1 yksikkö jäljellä, mutta nyt meillä onkin 3-kertainen määrä, eli 3 yksikköä.
Eli tässä näkee, että kuinka paljon helpompi on olla voitollinen tradeja silloin, kun se riskituottosuhde on korkeampi. Ja näiden esimerkkien myötä voisi katsoa ihan pieni yhteenveto vielä tästä, että mitä tänään opittiin. Eli käytännössä me opittiin tätä tiukkaa, järkevää, systemaattista kassa- ja riskienhallintaa, joka auttaa meitä myös sen treidauspsykologian kanssa, koska toimitaan vähän niin kuin kone ja tiedetään, mitä me tehdään etukäteen, tiedetään, missä meidän targetit on, tiedetään, missä meidän stop-lossit on ja pystytään toteuttamaan sitä meidän treidausprosessia hyvin järjestelmällisesti, järkevästi ja ilman niitä tunteita, koska tiedetään käytännössä, että mitä me tehdään. Ja nähtiin myös esimerkki siitä, että kuinka se trade ihan käytännön tasolla tuolla palvelussa toteutetaan, osataan etsiä se oikeanlainen tuote siihen haluttuun tilanteeseen ja sitä kautta ollaan ikään kuin valmiita lähtemään niin kuin kokeilemaan tätä treidaamista. Noniin. Tänään on ollut taas Aimo Annos oikeastaan pelkästään treidausta ja teknistä analyysiä ja nimenomaan sitä, että miten sä voit lähteä treidiin sisään fiksusti. Eli tässä nimenomaan riskit halliten lähdetään ylipäätään tekemään näitä treidejä, koska se, että jos me lähdetään ensinnäkin aivan liian isolla panoksilla pelaamaan, todennäköisesti asiat menee munilleen. Jos me lähdetään väärissä kohti tekemään treidejä, menee todennäköisesti munilleen, niin tässä pyrittiin ainakin tuomaan nimenomaan se riskituottosuhden näkökulmasta se oikea tapa tehdä treidejä, jolloin toivon mukaan ainakin mahdollisimman moni pystyisi tekemään tätä voitollisesti. Eli nyt tässä edelliset jaksot ollaan vähän niin kuin saatu pientä pintaraapasua koko tekniseen analyysiin. Nyt käytiin vähän läpi sitä, että miten siihen tradeen oikeastaan mennään käytännön tasolla sisään, eli miten sä laitat stop-lossia, targettia ja miten sä löydät sen tuotteen tuolta Nordnetin palvelusta. Katsotaan jatkossa sitten myös tarkemmin vielä noita erilaisia trade-setappeja ja sitä, että millaisiin tradeihin ylipäätään kandee mennä sisään. Ja sitten taas samat vanhat tutut jutut, eli jos tämä jakso oli sun mielestä hyödyllinen, pistä peukaloa, pistä kanavaa tilaukseen, koska me tehdään tämän tyyppisiä videoita myös jatkossa. Kommentoikaa, kuinka paljon teillä meni oikein noista harjoituksista, menikö ihan päin honkia vai olitteko jollain tapaa kartalla, että mitä tässä jaksossa ainakin pyrittiin tuomaan esille. Ensi viikolla taas normaali Traders Club-jakso tiedossa, niin nähdään silloin. Morjens! Hyviä ja riskihallittuja tradeja.